Paleoekologian dosentti Jan Bäckström Helsingin yliopistosta tulee kertomaan meille tutkimuksesta, jossa tutkittiin Talvivaaran lähivesien tilaa. Jan Bäckström, ole hyvä. Näin. Eli niin kuin monessa tutkimuksessa yleensäkin, niin tässäkin on muitakin tekijöitä kuin minä itse. Ja tässä on niin kuin ollut Jaakko Leppänen, Tommi Luoto ja Atte Korhola mukana tässä muun muassa tämän tutkimuksen takana. Ja niin kuin näette tästä dramaattisesta ensimmäisestä kuvasta, siinä on kipsakka-altaat 2013 kuvattu puoli vuotta sen jälkeen, kun oli valunut tuonne Kivijärveen, mistä mä kerron teille kohta vähän tarkemmin niistä tutkimustuloksista, mitä sieltä on löytynyt. Ja ennen kuin mennään näihin Kivijärven tuloksiin, niin ihan vaan pohjustukset, että miten me voidaan tutkia ajassa taaksepäin järviekosysteemejä niin, että me voidaan selvittää, miten ne on muuttunut ajalta, jolloin ei mitään mitattua tietoa olemassa, mitään suoraan mitattua tietoa. Ja miten voidaan selvittää, että miten järvi on muuttunut, miten nopeasti, mihin suuntaan, miten voimakkaasti, ja onko muutos ihmiseen vai luonnon aiheuttama muutos. Niin tämä lähestymistapa on tämmöinen paleolimnologinen, niin kuin tässä on piirretty, en tiedä mitä hyvin tuolla näkyy tuo, ei tarvitse mennä noihin niin tarkkaan noihin, mitä lukee, mutta käytännössä idea on se, että kaikki mitä ilmakehässä leijuu, lentää ja päätyy järven pinnalle jossain vaiheessa, menee järven pohjaa, saman tien myös materiaali, mikä menee tuolla jokia ja puroja pitkin, pintavaluntana päätyy järveen, menee järven pohjaa. Itse järvessä oleva materiaali menee järven pohjaa ja myös pohjavedestä tulleet materiaalit menee järven pohjaa. Ja ne siellä kerrostuu sitten tämmöiseksi aikajärjestyksessä olevaksi sedimenttisarjaksi, joka voidaan sitten kairata vertikaalisesti. Se voidaan viipaloida, haluttuun resoluution ajoittaa, saadaan kronologia selville ja sitten katsoa, että mitä siellä fysikaalis-kemiallisia biologisia muutoksia sieltä löytyy sieltä sedimenttipatsaasta. Ja sitten kääntäen rekonstruoida tuo koko ympäristö, itse järven ja valuma-alueen ja laajemman ympäristöolosuhteet. Ja tätä menetelmää me ollaan käytetty sitten tässä lähestymistavassa, kun me ollaan tutkittu näitä vaikutuksia, tämän kaivosalueen vaikutuksia näihin lähijärviin. Ja tässä nyt on tämä ensimmäinen, tämä Kivijärvi, johon siis nämä kipsakka-altaan vedet valu vuonna 2012. Ja tuossa keskellä tuossa kartassa on tuo itse Talvivaara, Kivijärvi on sen tuossa lounaspuolella etelässä, etelä-lounassa. Ja tuossa yläkuvassa vihreässä, missä on näitä stratigrafinen tämmöinen kuvaaja, lukee sedimenttikemia, niin siinä näkee tuo poikittainen musta viiva on 2008, kun kaivos on perustettu. Ja sen yläpuolella, jos sieltä jotain näkee, semmoinen katkoviiva 2012, niin on se ajankohta, kun kipsakkaalta allas vuosi. Niin sitä kun katsoo näitä sedimenttikemiallisia muutoksia, niin selkeästi havaitsee, että aika monessa raskasmetallissa, niin kuin sinkki, nikkeli, rauta, myös rikissä ja natriumissa tapahtuu aika raju muutos 2008 jälkeen siinä järvessä, mikä on sitten sedimentoitunut sinne pohjaan. Sitten kun katsoo sitä alaspäin piilevät, jotka on tämmöisiä mikroskooppisen pieniä eliöitä, elää siellä järvessä kanssa, niin niiden lajistoyhteisön muutoksia ennen vuotta 2008 aikaisemmasti normi luonnontilaisen järven lajistoa pitkälti, mutta 2008 jälkeen aika täydellinen lajistokoostumusmuutos kohti lajeja, jotka viihtyy suolaisessa vedessä ja kestää hyvin näitä raskasmetallikuormituksia. Sama myös vesikirppupopulaatioissa, että on musta viiva yläpuolella, ihan sama homma, lajisto muuttuu sellaiseksi, joka kestää tämmöistä huonompaa hapetonta kautta suurempia raskasmetallipitoisuuksia. Ja tämän kun vetää yhteen tälleen nopeasti, niin noin ennen 1920-lukua niin kyseinen järvi on aika varmuudella sukkat luonnontilainen, vesi on kiertänyt hyvin järvessä, happe mennyt pohjaa, eliöt on viihtynyt, kaikilla on ollut mukavaa. 20-luvulla 2008 asti noin karkeasti ihmistoiminta on muuttanut ja valuma-aluetta on soideojituksia, on metsähakkuuta, kalastusta. Se näkyy näissä eliöyhteisön muutoksissa, ei mitenkään radikaalista, mutta pieniä muutoksia, ne reagoi herkästi muutoksia, on havaittavissa jo. Mutta sitten 2008 jälkeen niin tulee dramaattinen muutos, kun kaivos on perustettu ja sitten nämä raskasmetallijätevedet on valunut tuonne järveen. Nyt se järvi on käytännössä 5-6 metrin syvyyden alapuolta lähes kuollut. Se vesi ei kierrä ollenkaan enää siellä, se on käytännössä hapeton se pohja. Ja samantyyppisiä muutoksia on myös Jormasjärvessä, joka on tuon pohjoispuolella tuon kaivoksen. Sinne on mennyt vettä 2008-2015 kolmen järven läpi, Salmijärvi, Kivijärvi ja Kolmisoppi, Lumijokia pitkin tuohon lounaaskärkeen tuosta Jormasjärvestä. Ja siinäkin näkyy sitten näissä värikuvakartoissa, ylin kartta, tuo sähköistökyky,
kartta kertoo siitä, että miten paljon on liuennutta aineista, pääsääntöisesti suoloja tuossa Jormasjärvessä, mitä lumijokia pitkin sinne tulee, niin kuin näkyy, niin tuohon lounaiskulmaan niin on aika punaisella hehkua tuo, että hyvin paljon on muuttunut tämä sähkötökyky, on noussut rajusti. Ja samantyyppisen muutoksen näkyy myös piilevä vesikirppu ja surveessa äsken näissä yhteisöissä niin, että tutkimus on tehty sillä tavalla, että siinä on verrattu laistokoostumusta ennen kaivosta ja kaivoksen toiminnan jälkeen. Ja siinä aika hyvin näkyy myös, että siellä, missä se aineesta tulee tuonne järveen, niin muutokset on kaikkein suurimpia. Ja kun mennään tuonne poistuvamman puolelle, tuonne pohjoiseen, missä on vihreitä, niin vesi on laimentunut, sekoittunut aika hyvin jo, ja muutokset ei ole niin dramaattisia. Vuonna 2015 jälkeen niin on vedetty sitten se purkuputki tuolta kaivoksesta suoraan Nuasjärveen, että tuonne Jormasjärveen ei tule niin paljon enää sitä jätevettä kuin aiemmin ollenkaan. Ja saa nähdä sitten, että miten toivottavasti sitten rupeaa palautumaan tuo järvi, kun on ohjattu nyt tuo Jormasjärvi. Nyt meillä on vielä työn alla tässä pikkuhiljaa tuon Nuasjärven samantyyppisiä tutkimuksia tehdään siellä, katsotaan, onko purkuputken vaikutuksia siellä jo näköpiirissä. Et käytännössä niin yhteenvetona voi sanoa, että tämä Talvivaara Terrafamen vaikutus näihin lähijärvien veden tilaan on ollut ihan selkeä negatiivinen näiden järvien tämmöiseen niin rakenteeseen ja toimintaan. Kiitos.